täällä mennään. Matkaillaan taas välillä jossakin päin Suomessa. Maisemat lienee kyllä aika tuttuja, mutta... No, olkoon, ei se mitään. Mennään nyt kattois, vaikka sattuisi jotakin sieniä löytää jostain tai jotain sellaista. Ja voi olla kyllä, ettei tarvii edes yrittää mennä, koska täällä on niin synkkää jo, että tulee seuraavaksi ennemminkin ukkonen ja sitten jää kaikki tämmöiset ylimääräiset pikkupuuhailut sitten väliin. Se loppui sitten tuota eilinen lähetyskin aika nopeaan tahtiin siinä jossakin vaiheessa yötä, että minä en edes saanut tehtyä töitä valmiiksi, mitkä mun piti siinä tehdä, kun mä olin ajatellut, että jos se kestää hyvinkin kauan, niin mä olisin kerinnyt tehdä ne, mutta ei sitten, ei. Ei todellakaan. Näin on. No, uppia oli palannut tuonne tietokoneelle sen verran siinä yöllä, että sai laitettu edes yhden videon matkaan, mutta ei edelleenkään silleen, että voisi päästä kehumaan mitään tällä asialla, että on se vaan niin merkillistä sitten toisaalta, että mikähän siinäkin on, että mikä sen yhtäkkiä niin paljon hidasti. Näinpä. Toivottavasti nyt ei tule taas ketään vastaan, kun mennään yksikätisesti tuossa noin, niin ettei tule ruumiita. No, ei kai. Ei kai tähän aikaan päivästä vieläkään ketään ole missään. Kellohan on nyt kyllä kohta 10:50. Ja sillä kun vähän viivästyi toi lähteminen, kun tuli nukuttua vaikka... No joo, se lähetys on loppu 3 aikaa, mutta tuli siellä kuitenkin 5 asti kuvattua silti. Et sen puoleen, niin sit vähän väsytti aamusella tossa vielä. Näin on. Tuolla on muuten ampumarata. Siellä voi käydä ampumassa haulikolla tuolla päin. Siellä on tullut käytyäkin jossain vaiheessa elämää. Näin ja silleen. Mutta jos nyt saisi jonkunlaisen pikku tilannepäivityksen tästä lauantainpäivästä, niin ei kai siinä mitään. Katsotaan sitten myöhemmin, olisiko tilanne parantunut tuon tietokoneen suhteen, että saisi laitettua enemmänkin noita asioita sinne. Mutta katsellaan nyt sitten taas.